Eskoa hymyilyttää ja syystäkin, koska 200 tilaajaa YouTubessa täynnä ja se on pieni askel ihmiskunnalle, mutta suuri askel Eskolle. Lähdetäänkö vaikka siitä liikkeelle? Are you listening? Damn. Okei, joo. Kyllä, totta. Näin on. Näin on päässyt käymään. Tämä oli tavoitteena tuossa helmikuussa ja helmikuun aikana, niin saada tämmöinen näin. Et kiitoksia vaan onnitteluista ja hienosta videon avauksesta ja aloituksesta. Tämä on täydellinen mysteeri, että miten tässä on näin päässyt käymään. Niin, siis tässähän tulee väkisinkin, aina kun tulee niinku 100 täyteen, niin se on niinku semmoinen, se ei tunnu samalta kuin vaikka 150, tai sitten kun tulee se 200, niin sitten niinku, ollaan niinku saatu taas se 100, ja itsekin on ollut tilanteessa, milloin on niinku ihmetellyt, että okei, nyt on 100 seuraajaa, 200 seuraajaa, 300 seuraajaa, nyt viimeiseltään 400 seuraajaa, ja pakko kyllä nostaa Eskolle hattu, että kovin tullaan kyllä perässä, ja sä taidat pikkuhiljaa mun takavalot nähdä jo. Ei Toyotan takavaloja, vaan takavalot. Social Blade, jota me tietysti uskomme, vai uskotaanko, niin se kertoo, että 23.3. mulla tuli 100 000 katselua täyteen, ja 5.8. elokuussa tänä vuonna niin tulisi 1000 tilaajaa täyteen, niin katsotaan nyt, että mitenkä se on, että miten se entiset sanon, että uskotko tätä vai etkö usko, vai kai meidän pakko uskoa, vai onko? Mitä terveisiä sä haluaisit lähettää sun seuraajille, faneille ja ehkä jopa vihamiehille, koska se on karu fakta, mitä tulee YouTubeen, että mitä enemmän seuraajia rupeat saamaan ja jotain huomioon, sitä enemmän myös tulee vihamiehiä. Se on karu, mutta se on fakta. Se on just näin, mutta osa mun vihamiehistä on niinku kääntynyt semmoiselle positiiviselle puolelle, tai noin viha ja vihamiehiä, mutta että sieltä ei ole hirveästi tullut tuommoista palautetta, niin kuin negatiivista palautetta. Ainoa, mikä on osoittanut negatiivisuuden merkkejä, niin on korona. Ja siitä keskustelut, ja siitä veistetään peistä niin kuin vaikka kuinka paljon, ja yritetään saada asiasta kärpäsestä härkänen ja monella muullakin tavalla. Mutta kyllä. Mä sanoisin näin, että sanotaan näin vaikkapa kaikille, että kiitoksia, että olette tilanneet kanavan. Ja ne, jotka ei ole vielä tilannut, niin pistäkää ihmeessä tilausta pystyyn. Nimittäin kaikenlaista kivaa on tässä kevään kuluessa tulossa. Olen siitä jo aivan varma, nimittäin jotain on puolittain jo sovittu. Ja mulla on kaikenlaisia muitakin tämmöisiä projekteja tässä niin kuin näköpiirissä. Se on hyvä juttu, ja tosiaan on ollut kyllä hieno matka niin kuin tässä vuosi ollaan melkein, niin kuin, no tammikuussa tulee vuosi, kun me sun kanssa tehtiin ihka ensimmäinen video sun kanavalle, ja vuosi ollaan kikkailtu ja aika hyvin mun mielestä mennyt molemmilla meidän YouTube-vuosi, vaikka meillä ei ole vielä sitä 1000 tilaajaa rikki, tai ylipäätänsä, mutta silti saadaanko mun mielestä olla tyytyväisiä siihen, miten meillä on mennyt ylipäätänsä. Juuri näin, ja sitä varten niin otan tähän, jos tämä nyt näkyy jollakin tavalla, niin nostan tässä lasin. En nyt ryyppäse siitä, olen jo vähän maistanutkin. Mä voin laittaa tuohon tuon pullon. Anteeksi, mitä sanoit, että? Mulla ei ole lasi, se on kyllä. Sä et päässyt kippistämään. On mulla käsitesi, mutta ei sitä viitti juoda. Joo, ei sitä viitti juoda, mutta oikeasti niin toi on semmoinen puskeen. Punaviini, joka on älyttömän pehmeä ja hyvä. Mä laitan kuvan tähän näin, että toivottavasti Alko antaa mulle sponsoritukea sen takia. pääsee ostamaan. Mä luulen, että ei anna, mutta kuitenkin. Se on luomuviini ihan oikeasti suositeltava sellainen. Mutta hei, kiitoksia kaikille. Ja
Eipä mitään, siis siinä mielessä kanssa, en mä sano, että mulla välttämättä on vihamiehiä, mutta sieltä tulee niitä poikkipuolisia kommentteja ja onhan mulla yhdessä videossa 40 alapeukkua ja pari kolme peukkua, että siellä on 13% niin kuin positiivisella puolella ja näin poispäin, mutta en mä tiedä, tämä on ollut jännä aika, tosiaan nyt on 11 kuukautta täynnä. Ja tämän kuun lopussa tulee sitten se 12 kuukautta täyteen ja siitä sitten mennään ainakin Social Bladen mukaan kohisten ylöspäin. Niin, ja tosiaan se, että kun tämä on ollut niinku hauska, että niinku, silloin kun mä aloitin tämän itse, niin mä aloitin sen periaatteessa niinku yksin, koska silloin me ei vielä oltu niinku tämmöisessä niinku kontaktissa, mitä tulee YouTube-juttuun. Niin kyllä tästä on itsekin myös saanut tosi paljon lisävirtaa, kun on saanut sun kanssa tehdä näitä videoita. Ja kesällä tehtiin paljon futisaiheisia videoita, tehtiin englanniksi videoita, ollaan vähän niinku tehty kaikkea. Niin kyllä, jos ei nyt maailmalla vielä, niin kyllä Saloseudulla varmaan meidät aletaan kohta jotkut tietämään. Joo, kyllä en tiedä, semmoisia virnuiluja on tullut, että Esko TV sen sitten kertoo tai jotain muuta vastaavaa, tai Petteri Kalluset tulee jotakin. Nämä on tietysti, osa on semmoisia puolikateellisia, osa on semmoisia hyväntahtoisia niin huomautuksia, mutta ei se mitään. Siis mä olen saanut hirveästi virtaa sun näistä jutuista ja ideoista, ja se kaikkein suurin idea, josta se tilaajamäärä lähti sitten kasvuun, tuliko peräti alle viikossa 47 tilaajaa, niin se oli ihan puhtaasti sun ansiota. Mähän en uskaltanut, sillä mä sanoin, että ei kai me nyt ruveta Sanna Marinista pääministeristä tekemään pahaa videoa siitä mielessä, että hän kävi vähän, otti piletystä siellä kesärannassa, mutta siitä se kuitenkin lähti. Joo, ja tähän mä haluan sanoa toi ihan lyhyesti vielä, kun tulee niinku tämä kateellisuus, mikä ihmisillä on. Siis sehän ei ole kaikille yksinkertainen asia, että sä laitat itsestäsi videon YouTubeen. Joillekin se on ihan semmoinen, että ei missään nimessä julkisuuteen omaa naamaa, että ei, jotkut ei uskalla, ja se on ihan fine. Mutta se voi myös tuottaa kateusta, että ne huomaa, että okei, tässä on semmoisia tyyppejä, ketkä uskaltaa tehdä sitä, mitä ne haluaa, ja tekee vielä ilmeisesti aika hyvin, mutta silti se voi tuottaa semmoisen kateuksen niissä joissain katsojissa, ja se tuottaa sitä vihaa, koska he eivät itse välttämättä pysty siihen syystä tai toisesta. Totta, totta toikin, ja tämä ei ole. Joku on mulle antanut kehuja siitä, että, ja sullekin on tullut paljon kehuja siitä, että miten uskaltaa lähteä ja että hän ei missään tapauksessa tekisi tollasta eikä uskaltaisi tehdä tollasta, niin tämä on kyllä ihan totta, tämä on niin kuin, tietyllä tavalla tämä on niin kuin semmoinen positiivinen sosiaalinen kanava, jossa me ei haukuta suoranaisesti ketään, mutta yritetään nostaa välillä epäkohtia esille ja sitten ja laitetaan näitä hyviä sporttijuttuja lisäksi vielä. Nimenomaan juuri näin. Ei muuta kuin hei, kiitoksia, että Petteri tulit avaamaan tämän juhlallisen 200 hetken. Mä yritän laittaa siitä nyt jonkinnäköisen tämmöisen extra intron tähän ja jatketaan katsomista, että mitä tästä sitten jatkossa tulee, ja ei muuta kuin tsemppiä myöskin sun kanavalle. Kiitoksia ja onnittelut vielä kerran. Kiitos sulle, että oot ollut mukana. Ja hyvä. Kaikille moi. Moro. Are you listening? Damn.